Hyvää iltapäivää, messuyleisö. Kulttilavalla vieraana kirjailija Erkki Pöys, tervetuloa. Kiitoksia, kiitoksia, lämmin kiitos. Ja meidän keskustelun aiheena on Erkin nimi tappolistalla, yksityisestävä Veera Sane, dekkari, salapoliisi, kertomus, genreä, vai mikä tämä sun mielestä, mitä genreä tämä edustaa, mikä tämä lajityyppi on? Niin, rikosromaani, dekkari, salapoliisitarina, kertomus, kyllä, kaikkia tuota, mitä sanoitkin. Hyvin tämmöinen, aika perinteinen itse asiassa. Itse asiassa aika perinteinen, joo. Lähestymistapa on yksityisetsivä, mutta kuitenkin niin, että yksityisetsivällä on poliisitaustaa, eli mennään sillekin puolelle, mutta kyllä se yksityisetsivä genre on. Miten Erkki Pöys, olet ryhtynyt dekkareita kirjoittamaan? Kerrotko vähän taustaa? Joo, sanotaanko näin, että kirjoittaminen on puhumisen jälkeen ehkä mukavinta. Puheella saa ilmastua itseensä aika paljon, mutta se häviää eetteriin nopeammin kuin kirjoitettu versio, ja siltä osin tietysti se on mun tapani ilmaista asioita, kuvia, tunteita, ajatuksia, ja olen sen tuntenut läheiseksi kauan. No, sulla on jotenkin tämmöistä myös omasta historiasta tuntemusta tästä alasta, että senkin vuoksi ehkä olet lähtenyt kirjoittelemaan. No joo, jos sitä ajatellaan, että miten tämmöinen teksti syntyi, niin yleensä kun puhutaan dekkareista ja siihen liittyy rikokset ja siihen liittyy rahaa ja poliisityö ja semmoiset asiat eri näkökulmista, ja omalta kohdalta voi sanoa tietysti, että tuntemusta on vähän kaikesta. Nuoruus, pahin murrosikä kulu kadulla ja sitä kautta jo oppii ymmärtämään, mitä se rikollinen elämä voi olla, ja henkilökohtaisestikin aika hyvin. No sitten erinäköisten sattumusten jälkeen pääsin lukemaan lakia ja olin vuoden verran myös nimismiestehtävissä ja sitä kautta katsomassa poliisimaailmaa ja jopa tuuraamassa aikanaan varsin kuuluisaa Totti Karpelaan Antalin poliisimestaria, ja varsinaisen leipätyöni olen tehnyt taas finanssipuolella pankkimaailmassa, että siitäkin tässä on tiettyä osaamista tässä sisällössä. No se kyllä näkyy tuolta tuossa kirjassasi, että poliisin maailma on aika hyvin tiedossa, mutta myös tämä rahamaailma, tämä business-maailma. Aika usein itse asiassa rikoskirjallisuuden tunnetuimmat kirjailijat Suomessa, niin ne aika monet on toiminut poliisina tai jopa poliisia edelleen. Joo, se pitää paikkansa tietysti, että on helpompi kirjoittaa, jos jotain tietää. Ja mäkin olen tietysti dekkareita ja tämän tyyppistä genreä lukenut aina muiden kirjojen ohella, mutta sitten kun oli vähän paremmin aikaa elämässä, niin ajauduin opiskelemaan näitä asioita ja myöskin huomasin jonain kesänä olevani Tapani Bakken kirjoittajakoulutuksessa kurssissa, ja vieressä istui Niko Rantsi, joka viitaten tähän poliisikirjailijaporukkaan, niin hän silloin suunnitteli ensimmäistä kirjaansa ja toteutti niitä nopeammin kuin minä, mutta näin se kyllä on. Voisitko vähän lyhyesti kertoa tästä sun romaanista, että juonipaljastuksia emme anna, mutta vähän kontekstista, mistä on kyse? Kyse on rosoisen naisdekkarin elämästä, yhdestä pätkästä siitä, ja tällä Veera Sanella, joka on tosiaankin ammatissaan pätevä. Hänellä on myöskin poliisitaustaa, erinäköisistä syistä se sitten lopahti. Hänellä on omassa elämässään taustaa, joka tässä heijastuu ja hänen toiminnassaan heijastuu.
Ja tämä sijoittuu, tämä tehtävä, jonka hän sai ja jota hän lähti hoitamaan, sijoittuu Poriin. Ollaan kyllä myös Lahdessa, ollaan välillä Tukholmassa. Ja ehkä Porilla on tässä tapauksessa joku syvällisempi puoli, koska olen itse nuoruuteni siellä viettänyt. Aivan, ja tässä aika hyvin päästään sisään siihen satakuntalaiseen maailmaan myös kielen puolesta. Tässä vaiheessa just voitaisiin ottaa esiin se, että itse asiassa tämä kirja julkaistiin jo jokin aika sitten painettuna, mutta nyt saimme sen myös äänikirjana juurikin, ja Tapio Liinoja on sen lukenut hienoksi, aika hienoksi äänikirjaksi. Olet mukana siinä kuuntelemassa ja avustamassa sitä, ja aika paljon käytetään myös satakunnan murretta. Eli siinä mielessä tämä on vähän semmoinen niin kuin satakuntalainen romaani, vai kuinka? Joo, silloin kun lähtee yhtään ottamaan murretta tekstiin, niin joutuu miettimään, että haluaako sitä kukaan muu kuin sen paikkakunnan ihminen lukea, ja tasapainoiluhan se on. Tässä on jonkun verran sitä, mutta ehkä varhaisempaan tekstiin nähden siitä on hävinnyt aika paljon pois. Mutta se mun mielestäni toimii ainakin lukijan näkökulmasta itsellä, jos sitä on, mutta ei liikaa, ja jos se kuuluu sinne tavallaan sinne paikkakunnalle. Tällä hetkellä Suomessa on murteita, mutta niitä on enää rajallisesti, ja piti itsekin tietysti skarpata, kun en ole pitkään aikaan Porissa asunut, että lähteekö se, ja käytin jopa paikallista porilaista murrekirjailijaa pikkusen apuna, mutta toki siinä, mihin viittasit, niin silloin kun tästä nyt päästiin tekemään äänikirja, niin oli hyvä löytää lukija, joka myöskin osaa ne pätkät lukea oikein, ja Tapio Liinoja on tietysti näyttelijänä, oppisi varmasti yhtä hyvin savonmurteenkin, mutta tässä tapauksessa hän on sieltä päin Suomea kotoisin, niin se sopi natsas niin sanotusti hyvin. Joo, eli äänikirja julkaistiin maanantaina, taisi tulla tuonne alustoille noihin lukuaikapalveluihin, ja Liinoja kyllä aika hyvin siinä selviytyy mielestäni tässä ei niin ehkä helpossa tehtävässä, että selvästikin on jonkin verran sitä taustaa kielestä. Joo, mä Tapio on tuntenut tietysti jo kauan, mutta hän itse pyysi, että tulisinko mukaan. No, mullehan tietysti oli tosi hienoa päästä kuuntelemaan, miten äänikirja syntyy, ja Rosebudin kellaritiloissa Bugnet, siellä oli kiva fiilis olla tekemässä sitä, ja itse asiassa Tapio halusi sitä kahdesta syystä. Toinen oli se, että mä tuun varmistamaan, että nappulat menee oikein, ja kun hän innostuu lukemaan, että tulee pysäytykset ja startit sitten huomioitu, ja sitten toisaalta hän halusi vähän, kun hän on näyttelijä, että teksti tulee luettua värikkäästi, mutta ei niin sanotusti yli, ja sitten ehkä joitakin kohtia halusi niin kuin, kun mulla oli sopivasti aikaa ja halua olla, niin hän halusi, että tuun mukaan, niin voidaan keskustella samalla äänityksen kuluessa tai väleillä. Joo, se onkin oma taitonsa äänikirjojen lukeminen, että kuinka niitä luetaan. Nykyäänhän keskimäärin suomalaisten kustantajien liikevaihdosta tulee jo huomattavasti yli kolmannes, lähellä puoltakin joillakin kustantajilla äänikirjoista, että äänikirjat on aika tavalla vallannut markkinaa. Miltä se tälleen rikoskirjailijana, onko sulla siihen minkälaista suhdetta? No, sanotaan näin, että kaikki se, mitä ihmiset haluaa, niin se pitää toteuttaa, mutta että ei mulla ole kyllä äänikirjoja vastaan yhtään mitään. Kun katsoo ja kuuntelee nuorempia ja samanikäisiäkin kuin minä, niin se on lyönyt läpi niin vahvasti, että totta kai kirjasta pitää tehdä äänikirja, jos siihen on mahdollisuus. Voi pienenä esimerkkinä sanoa, että oma tyttäreni, joka on siinä 3-5, niin joutui sattuneesta syystä lukemaan isänsä kirjan tänä kesänä, ja hän sanoi, että ei ole kyllä moneen vuoteen lukenut kirjoja, jos on, niin englanniksi kaikki, ja
mutta tässä nyt viimeksi kun tavattiin, hän sanoi, että onko se nyt kolmas vai neljäs kirja, hänellä on nyt menossa, että hän vähän innostui, eli voi myös tarttua toisinkin päin. Toki hän nyt sitten kuuntelee mielellään vielä uudestaan Liinojan äänikirjankin. Niin kyllä se selvästikin on laajentanut kirjojen kulutusta, tämä äänikirjamarkkina, ja muuttanut vähän sitä profiilia, että kaikki perinteisesti niin kuin kuka on ostanut kirjoja ja kirjamessuillakin, se on aina ollut jo tiedossa pitkään, että se suurin ostajaryhmä on varttuneimmat rouvat, jotka ostaa kirjoja paitsi itselleen, niin koko perheille ja miehille ja muille. Ja nyt tämä äänikirjojen myötä se ainakin ikäryhmä on huomattavasti alentunut, että nyt suurin kuluttajaryhmä on melkein nuoremmat naiset. Joo, ja kyllä. Esimerkiksi poika, niin se käy lenkillä, tykkää juosta pitkiä lenkkejä, niin se kuuntelee kirjoja kyllä tosi paljon. Ja itse asiassa kaikki, joita jututan, niin sanovat, että jos olisi tarina hyvä, mutta huono lukija, niin sitten se ei maistu. Ja tästä tapauksessa mä oon tosi iloinen, että Tapio Liinoja itse asiassa kovin innokkaasti tarttui tähän ja halusi lukea, että kyllä hyvä lukija merkitsee myös paljon. Joo, kyllä olen samaa mieltä tuosta, että hyvin onnistunut äänikirja, ja suosittelen lämpimästi, se löytyy tuolta suurimpien äänikirjapalveluiden palveluista, tuolta BookBeatista ja Storytelista esimerkiksi. Mutta jos puhutaan vielä tästä romaanista, niin se on tavallaan yhteiskunnallinen romaani myös. Oliko sulla tarkoitus tämmöinen, että siinä on tämmöistä yhteiskunnallista, että ei ole täysin puhdasta salapoliisi- tai rikosromaania, vaan kyllä se aika tämmöinen yhteiskunnallinen ote on. Pitää paikkansa sikäli, että mua lähellä kirjoittamisen lisäksi on tämmöinen lasten ja nuorten työ, ja teen Omakamu-yhdistyksessä töitä paljon, ja tämäkin kirjaprojektiin kaikki tuotto menee lasten ja nuorten työhön, ohjaan sen sinne, mutta ei voinut tehdä kahta asiaa samojen kansien väliin, eli piti valita, että teenkö niin kuin kirjoittelen paljon novelleja lasten nuorten aiheista, niin tässä valinta oli kyllä selvästi dekkari, mutta kyllä tämä, jos kirjoittaa niin kuin siitä, mitä yhteiskunnassa tapahtuu myöskin rikollispuolella, niin kyllähän se yhteiskunnalliseksi menee vääjäämättä, että tässä esimerkiksi esiin nousee Ruotsin tilanne, rikollisuus siellä, ja myöskin se, että miten se tässä tapauksessa oletettavasti mahdollisesti rantautuu Suomeen, silloin kun tämän tein, ei se ollut niin ajankohtaista kuin se on nyt, mutta kyllähän ne merkit on ollut jo kauan nähtävissä, ja itsekin tuossa lasten nuorten työssä olen, niin se on näkynyt siellä jo kauan, ja kyllä tässä siltä osin otetaan kantaa myös siihen, että mikä mahdollisesti ajaa nuoria rikoksen polulle ja miten se ilmenee. No, voisiko tämä avata vähän tätä Ruotsin, sanotaanko mallia, Ruotsista tulleita vaikutteita? Onko se jotenkin nähtävissä sun mielestä suomalaisessa yhteiskunnassa yhä enemmän? Joo, sitä on nyt avattu tuossa julkisuudessa tiedotusvälineissä jo aika paljon, mutta kyllähän se niin on, että tämä kirja esimerkiksi alkaa tämmöisellä niin kuin Hjalmar Söderbergin runolla, jossa musta niin kuin jo aika hyvin tulee esille se, että mistä tässä ongelmasta on paljon kysymys. Ole hyvä, lue vaan. Ihminen haluaa olla rakastettu, sen puuttuessa ihailtu, sen puuttuessa pelätty, sen puuttuessa ylenkatsottu ja inhottu. Sielu jäätyy tyhjiössä ja haluaa olla kontaktissa. Kontaktissa muihin ihmisiin, hintaan mihin hyvänsä. Et jos me puhutaan niin kuin jengiytymisestä, niin kyllähän se on oikeastaan kysymys siitä, että johonkin pitää kuulua. Ja jos ei ole sellaista luontaista yhteisöä olemassa, niin silloin se on se suuri haaste, että mennään yhteisöihin, joka rakastaa sua, ja se on rikollisyhteisö, ja siellä on omat säännöt, rajat, niin kuin lapsi ja nuori tarvii rajoja, mutta mieluummin jossain muussa yhteisössä.
Ja kyllä se tällä hetkellä on näkyvissä Suomessa valitettavan paljon. Onko sinulla, kirjailija Erkki Pöys, onko sinulla esikuvia tällä kirjailijana tai kirjallisuudessa tai vaikka nyt sitten rikoskirjallisuudessa? Nyt kun Ruotsista puhuttiin, niin pohjoismainen kirjallisuus on hyvin, hyvin tunnettua maailmalla tässä genressä. Niitä on hyvin monenlaista lajityyppiä löytyy, mutta joita voidaan laskea ikään kuin rikoskirjallisuudeksi. Tämä on vähän määrittelykysymys, mistä nyt on kyse, mutta koetko jotain esimerkiksi pohjoismaisia kirjailijoita, tai onko sulla jotain tämmöisiä esikuvia? Joo, siis Pohjoismaissa on tällä hetkellä tosi laadukkaita rikoskirjailijoita. Vois luetella 10 äkkiä. Ja sitten se mun haasteeni on se, että niin sanottu Nordic Noir, joka on ollut pinnalla kauan, niin se ei ole ihan mun juttu. Eli silloin, jos mennään mässäilemään väkivallalla, niin se ei ole ehkä ihan mun juttu. Ja mä olen sen ikäinen, että no, Mika Valtari sopii kaikille. Se on ehkä mun kirjallinen idollini aina ollut, joku sinuhe egyptiläinen. Mutta sitten mä tykkään tarinoista, veijaritarinoista, huumorista kirjoittamisessa. Ja ymmärtääkseni tästäkin sitä huumoria löytyy. Ja ehkä mä olen tämmöinen Jerry Cotton lapsi myöskin, että vilkkaasti tapahtuvia asioita kylläkin vähän syvällisemmin kuin niissä. Mutta huumori mua kiinnostaa ja sieltähän löytyy Pasilinnaa ynnä muuta. Eivät ole rikosgenren ihmisiä niinkään, mutta ne mua viehättää kyllä. Joo, monenlaista esikuvaa varmaan on luettavissa. Itselleni tulee mieleen ruotsalaisista Henning Mankelin jossain määrin niin kuin tämä Pohjavire. Joo, kyllä on tullut luettua kyllä ne ja jos se sieltä näkyy, niin en pahastu. Pientä vertausta sinne päin, että en ollenkaan pahastu tietenkään. Mankel vainaa. No, ehkä sitten tässä jo mainitsit, että sä toimit hyvin aktiivisesti tämmöisessä nuorisotyössä ja teillä on tämmöinen oma yhdistys. Voisitko kertoa siitä vähän enemmän? Joo, Omakamu ry tekee tämmöistä pitkäkestoista lasten ja nuorten tukitoimintaa, joka tiivistetysti tarkoittaa sitä, että on valitettavan paljon lapsia, joilla ei ole lähipiirissä aikuista tukea riittävästi. On mahdollisesti äiti tai isä tai huoltaja, mutta eipä juuri muuta. Ja silloin tarve on aika suuri aikuiselle, joka voisi olla hänen kanssaan, ei päivittäin, mutta sanotaan nyt vaikkapa parin viikon välein. Ja tämä Omakamu-yhdistys kouluttaa vapaaehtoisia. Meillä on tosi hyvä koulutusprosessi ja tukiprosessi siinä, ja sitten perheet voi itse hakea tai huoltaja tähän lapselleen tukea, ja käytännössä me saadaan kyllä tosi paljon kuntien sosiaalitoimen kautta ja koulujen kautta ehdotuksia siitä, että voisiko tämä ja tämä lapsi saada tukea, ja me toimitaan täällä pääkaupunkiseudulla 3 kaupungissa, ja myöskin toiminta on Lahdessa, Hämeenlinnassa, Tampereella ja nyt sitten ensi vuonna Oulussa, että tämä on pitkäkestoista siinä mielessä, että esimerkiksi itse olen ollut saman pojan kanssa. Hän oli silloin 7, kun aloitettiin, ja nyt hän on 15, ja tuen tarve on edelleen vahva. Että se on pitkäkestoista monessa tapauksessa, mutta äärettömän palkitsevaa. Siitä saa itse. En mäkään olisi alkuun päässyt huvipuistoihin ja liukureihin niin kuin silloin pääsin. Joo, niin kuin kerroit, olet julkaissut tämän kirjankin myös oma kustanteena ja tuotto menee suoraan tälle sun suosimallesi yhdistykselle. No, se pitää paikkansa, että olisin saanut pienkustantojen kautta tämän julkaistua, mutta sanotaanko näin, että mä saan paljon enemmän ohjattua rahaa tätä kautta yhdistykselle, Omakamu-yhdistykselle, ja olen myös iloinen ja kiitollinen Rosebudille, joka halusi sopia diilin, joka jättää myöskin Omakamulle hyvän osuuden. Ja myös tämä äänikirja ohjataan tuotto sinne Omakamun yhdistykselle. Meillä on standi tuolla 7N135 Omakamu-standi, että sinne voi myöskin tulla kuuntelemaan asiaa. Ja pitää myös sanoa, että Tapio Liinoja ohjasi
merkittävän osan palkkiostaan suoraan sinne yhdistykselle, että kiitoksia myös Tapiolle. Juuri näin, eli omakamu standilla jatkuu varmaan juttelut. Tässä saavat varmaan myös signeerata, jos innokkaita lukijoita löytyy. Vai onko yleisölläkin jotain kysyttävää? Niin, yksi kysymys Erkille yleisöltä. Kun käytit sanaa rakastettu jengissä, niin me käyttäisin mieluummin siitä sanaa hyväksytty. Se on ehkä semmoinen lähempänä oleva asia, ja se kyllä, siinä on aika karkeat ehdot kyllä, että pitää olla mukana niissä toimissa, mitä jengissä tehdään. Olipa siitä mitä mieltä hyvänsä. Niin. Joo, tämä pitää paikkansa. Se, mitä mä luin, oli kirjailijan, runoilijan tekstiä, ja kyllä toi on nyt totta, mitä sanoit, että hyväksyminen haetaan usein rikosten kautta, ja sehän se vaikeus siinä on, että se myöskin sitten sitoo siihen porukkaan. No joo, tässä tuli, kuultiin Erkki Pöysin ajatuksia uudesta romaanistaan, ja kuten sanottu, niin löytyy myös äänikirjana ja Erkki tavattavissa tässä vastapäisellä tiskillä, jos haluatte jatkaa juttelua, mutta kiitoksia paljon. Kiitoksia sinulle, kiitos paljon.